Ai että, kun onkin kuuma. Mistä sä saitte idean näihin catchafisheihin? Näetköhän TV-ohjelmasta vai? Joo, ostas TV-stä itse asiassa. Okay. Monta osti? Parikymmentä. Okei, okay, okei. Okay. Mites, menikö monta vai? No kaikki meni. Kaikki meni. Niin sinne meni viimeinen catchafish? Joo, meni viimeinen. Ai ikävä. Ei se mitään meinaa. Ei, ne oli parhaita. Joo, näin on. Mites ootko ollut venekaupoilla? Joo, kävin tuossa ostaa. En suinkaan markkinoiden hallitetta, mutta markkinoiden parha. Millainen oli kone? Kone oli yleensä uistelun tarvii kaksi konetta. Nyt oli yksi kone isomalla teholla, mutta nelitahti. Ei pienelläkään kierroksilla. Joo. Taisit törmätä venemyyjääkin siinä samalla. Tässä mäkin näen sen. K-kaupas ei. Yhdys löydä. Joo. Eiköhän mennä. Joo. Oh.